Tervetuloa päihde- ja mielenterveyskuntoutujien pariin. Me ollaan täällä laboratoriossa kehitetty monivaiheinen työvalmennusohjelma, joka nyt esitetään suurelle yleisölle ensimmäistä kertaa. Tässä on Vekka, moniongelmainen ja vaikeasti työllistettävä tapaus. Milloin sä, Vekka, olit viimeksi työelämässä? Häh? Niinpä. Mutta aloitetaan, niin hoitaja tekee sulle ensin akupunktio. No niin, ja sitten jatketaan hypnoosilla. Seuraat katseella tätä kelloa. Luuseri, nyrverö, sosiaalipommi. No miltäs nyt tuntuu? No en mä nyt tiedä, jotenkin erilaiselta. Erilaiselta. Vesihoitoa. Sivari, vitu homo. Entäs nyt? Onko työkykyinen olo? No kyllä, mä näinkin tästä saman tien hommia. Onko muuten lapiota lainata?